Moi! Moi! Tämä on video, että kuinka olla swag. Siinä on kaverini Noel. Mulla on karkkia, teille ei. Ja meillä on karkkia, eikä teillä ole. Katsokaapa mitä niillä on. Suklaata, eikä niillä ole. Ja me nyt syödään sitä, koska olemme swageja. Noel, maistatko? Haen swagatakkini. Olen swag. Olen swag! Katsokaa! Swag! Näin olla swag! Onko teillä vielä huutsletteja? Ne ovat vanhoja, mutta kyllä niitä voi maistaa. Me jäämme swagailemaan. Swag!